Menisikö Salon vapaaseurakuntaan vai Salon pelastusarmeijaan? Pelastusarmeijassa olisi tarjolla tämmöistä. Meidän ei tule väheksyä omaa todistustamme, vaikka se olisi mielestämme kuinka tylsä ja arkinen tahansa. Se, että Jumala on kutsunut meidät pelastukseen, on jo todistamisen arvoinen asia itse kunkin kohdalla, olivat tämän lähtökohdat mitkä tahansa. Ensimmäisessä Johanneksen kirjassa lukeekin, että jokaisella, joka uskoo Jumalan poikaan, on tämä todistus sisimmässään. Ja oman henkilökohtaisen todistuksensa kertominen muille on yleensä hyvä tapa saattaa ihminen suurten ja äärimmäisen tärkeiden kysymysten äärelle, kuten vaikka, että voisiko tämä toimia minunkin kohdallani, tai että onko Jumala sittenkin olemassa, ja että pitääkö se sittenkin paikkansa, mitä täällä Raamatussa lukee. Myös oma elämämme voi toimia todistuksena muille siitä, minkälainen voima evankeliumissa piilee. Vaikka meillä on ikävä tapa nähdä itsessämme vain ne negatiiviset puolet, saattaa ulkopuolinen kiinnittää huomiota positiivisiin muutoksiin elämässämme, jotka ovat lähteneet käyntiin, kun olemme alkaneet seuraamaan Jeesusta. Galatalaiskirjassa puhutaan hengen hedelmistä, joita ovat rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys sekä itsensä hillitseminen. Näiden pitäisi alkaa näkymään uskovan elämässä, kun tämä kasvaa lähemmäksi Kristusta, ja näitä on vaikea piilottaa ulkopuolisilta. Tahdon lopuksi rohkaista jokaista katsojaa kertomaan avoimesti uskostaan muille ihmisille. Älkää odottako, että teistä tulee parempia tai jotenkin erilaisia ihmisiä voidaksenne todistaa. Ei, sillä vaikka itse olemme epätäydellisiä, on Jumala täydellinen. Oman epätäydellisyytensä tunnustaminen onkin yleensä hyvä alku lähestyessämme taivaallista Isäämme. Joten olkaamme rohkeasti kristittyjä ja tässä pimeässä maailmassa. Luen vielä Matteuksen evankeliumin 5. luvusta jakeet 14, 15 ja 16. Te olette maailman valkeus. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä, eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan, ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän Isänne, joka on taivaissa. Rukoillaan vielä lopuksi. Rakas taivaallinen Isämme, sä näet ne kaikki meidän heikkoudet, meidän pelot ja meidän epätäydellisyyden. Me rukoillaan, että sä annat meille voimaa todistaa sinusta ja pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta. Anna meille mahdollisuuksia keskellä arkea kertoa muille ihmisille pelastuksesta, saattaa muita ihmisiä tuntemaan sinut. Kiitos, että sä kuulet meidän rukoukset ja kiitos, että sä voit vahvistaa meitä tässä tehtävässä. Aamen. Vapaaseurakunnassa Salossa olisi taas tarjolla tämmöistä. Halleluja. Lord is here, hallelujah. Herra on täällä, hallelujah. Oh, there's freedom here tonight. Täällä on vapaus täällä tänään. Oh, there's an anointing here tonight. Voitelu on täällä tänään. God will speak to you. Jumala puhuu sinulle. Open your hearts wide. Avaa sydämesi akkosen auki. Live in the presence of God. Ole hänen läsnäolossa. This is where we live in the presence of God. Näin me elämme Jumalan läsnäolossa. This is where we say to the Lord. Näin me sanomme Herralle. I belong to you. Kuulun sinulle. You're my savior. Olet pelastajani. You're my healer. Parantajani. You're my soon coming king. Olet pian palaava kuninkaani. Ask of me, ask of me, ask of me. Pyydä minulta, pyydä minulta, pyydä minulta. Worship me, worship me, worship me. Palvo minua, palvo minua, palvo minua. Jeesuksen nimessä. The healer has come. Parantaja on tullut. The healer. Parantaja. Be healed. Parane. Be restored. Asetu ennalleen. Live, woman of God. Elä, Jumalan nainen. Live. Elä. The Lord says tonight. Herra sanoo tänään. I heal not only your physical body.
en paranna ainoastaan sinun kehoasi. I heal your spirit. Parannan henkesi. Come away with me. Tule kanssani. Higher. Korkeammalle. Higher. Korkeammalle. Higher. Korkeammalle. The word of the Lord. Herran sana. God says, I put my word in your heart. Jumala sana, laitan sanani sydämeen. That you would live. Elä. Halleluja. He's here. Hän on täällä. Jesus is in the house. Jeesus on talossa. Thank you, Father God. Kiitos, Isä Jumala. The favor of the Lord. Jumalan suosio. The blessing of heaven. Siunaus taivaasta. God says, I've spoken. Jumala sanoo, olen puhunut. You have received. Olet vastaanottanut. Do all that I bid you to do. Kaikki, mitä olen pyytänyt sinua tekemään. Jumala on täällä tänään. Ehkä mä menen mieluummin sinne pelastusarmeijaan, missä on tarjolla tämmöstä. Luo seuraavaksi psalmin 91, joka on tuonut monelle lohtua tänä aikana. Se, joka asuu korkeimman suojassa ja yöpyy kaikkivaltiaan varjossa, sanoo näin. Sinä, Herra, olet linnani ja turvapaikkani. Jumalani, sinuun minä turvaan. Herra pelastaa sinut linnustajan ansasta ja pahan sanan vallasta. Hän levittää siipensä ylläsi, ja sinä olet turvassa niiden alla. Hänen uskollisuutensa on sinulle muuri ja kilpi. Et pelkää yön kauhuja, etkä päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka liikkuu pimeässä. Et tautia, joka riehuu keskellä päivää. Vaikka viereltäsi kaatuisi 1000 miestä, ja ympäriltäsi 10 000, sinä säästyt. Saat omin silmin nähdä, miten kosto kohtaa jumalattomia. Sinun turvanasi on Herra, sinun kotisi on korkeimman suojassa. Joten kulkekamme levollisin mielin luottaen Jumalaan. Kiinnittäkäämme katseemme Golgotan ristiin ja rukoilkaamme voimaa kestää koettelemukset, joita me käymme läpi. Rukoilkaamme yhdessä. Rakas Jumala kaikkivaltias, sinä näet kaiken meidän huolen ja ahdistuksen. Sinä näet pelkomme ja epävarmuutemme. Ole meidän kanssamme näinä vaikeina aikoina ja anna meille turvaa ja luottamusta sinuun ja sinun sanaasi. Kiitos siitä, että sinä olet edelleen valtaistuimella. Sinä näet kaiken. Kaikki tulee päättämään vielä sinun tahtosi mukaisesti. Aamen.